Hei, mun nimi on Kati Varis ja tällä videolla mä kerron sulle uutisissakin esiin tulleesta ja maailmalla paljon tutkitusta asiasta, joka valitettavasti on tosi monelle vanhemmalle turhankin tuttu ilmiö, nimittäin vanhemman uupumuksesta. Onko tämä asia mietityttänyt sua viime aikoina? Haluaisitko kuulla ja samalla oppia teemasta lisää? Hyvä uutinen on se, että mä oon tehnyt Voimia vanhemmuuteen verkkokurssin, joka tarjoaa sulle vanhempana vinkkejä siitä, millainen ilmiö vanhemmuuden uupuminen on, miten sä voit huomata uupumuksen merkit ja miten estät itseäsi uupumasta tai mistä löydät apua, jos tuntuu, että oot jo uupumaisillas tai uupunut. Mä tarjoan sulle nyt ilmaiseksi tämän verkkokurssin ensimmäisen osion, jossa kerrotaan, millainen ilmiö vanhemman uupuminen on. Kyseessä on noin 45 minuutin mittainen video, johon sä saat linkin, kun kuvaat puhelimessa kameralla oheisen QR-koodin ja ilmoittaudut sen takana olevalle lomakkeelle. Kannattaa hyödyntää tämä tarjous mahdollisimman pian. Kuten jo mainitsin, uutisissa on ollut vanhemman uupumuksesta aika paljon juttuja, ja tässä niistä muutamia esimerkkejä. Suomalaisvanhempien kuuluminen uupuneimpien joukkoon maailmassa. Elämäni rankimmat vuodet. Suomessa äidit on uupuneita. Jussi ajatteli, että ei pärjää. Päivissä ei koskaan ole tarpeeksi tunteja. Uupumus pakotti äidin sairauslomalle. Minulta kysyttiin kuulumisia ja aloin itkeä. Aika rankkoja teemoja, eikös vaan? Kenelle tämä kurssi sitten on tarkoitettu? Eli kurssi on tehty sinulle, jos olet työelämässä, kamppailet väsymyksen kanssa, olet perheellinen, äiti tai isä, ja haluat taklata eli ehkäistä uupumuksen. Seuraavaksi mä kerron vähän tarkemmin verkkokurssin sisällöstä. Kurssin ensimmäisessä osassa puhutaan vanhempien uupumisesta ilmiönä. Eli mikä johtaa vanhemman uupumiseen, mitä eroa on työuupumuksella ja vanhemmuuden uupumuksella, mitä seurauksia vanhemman uupumuksesta voi olla. Ja lisäksi mukana on muutamia vanhempien tarinoita uupumuksesta. Ja tämä on siis se osa verkkokurssia, jonka sä saat ilmaiseksi ja johon voi tutustua, kun ilmoittaudut mun postituslistalle. Toisessa osassa pääset sitten pohtimaan, oletko sinä vanhempana uupunut. Eli saat tietoa siitä, mitkä on vanhemman uupumuksen merkit. Anna myös vinkkejä, mitä voit tehdä, jos vanhempana olet riskissä sairastua uupumukseen. Tai jos koet jo päivittäin kärsivästä uupumuksesta. Ja bonusosiona tässä käydään läpi sitä, mitä sä voit tehdä, jos epäilet kärsiväsi masennuksesta tai ahdistuksesta. Ja kolmannessa osassa mennään sitten konkreettisiin ohjeisiin, eli miten voit taklata, eli ehkäistä vanhemman uupumuksen. Esimerkiksi varmistamalla levon ja palautumisen arjessa, kehittämällä resilienssiä ja psykologista joustavuutta, rakentamalla tukiverkostoa ja arjen selviytymiskeinoja, sekä vahvistamalla työn ja perheen tasapainoa. Kuka tämän kurssin sitten on suunnitellut ja toteuttanut? Eli mun nimi on Kati Varis ja kerron tässä nyt hieman taustaa itsestäni. Mä olen valmistunut psyykkiseksi valmentajaksi ja mulla on yli 20 vuoden tausta erilaisista HR-rooleista yrityksissä ja hanketehtävistä sekä konsultoinnissa että ammattikorkeakoulussa. Peruskoulutukseltani mä olen tekniikan lisensiaatti työpsykologiasta ja kauppatieteiden maisteri. Ja mä olen lisäksi pätevöitynyt ammatilliseksi opettajaksi. Ja tämän verkkokurssin kannalta on toki tärkeää, että mä oon myös äiti ja että mulla on itselläni kokemusta vanhempana uupumisesta ja myös siitä selviytymisestä. Ja mä oon hyvin utelias ja innokas oppimaan koko ajan lisää, niin itsestäni kuin elämästä yleensä. Ja haluan ehdottomasti jakaa näitä oppeja myös muille. Tässä videon lopussa mä haluan vielä varmistaa, että olethan jo ilmoittautunut.
oheisen QR-koodin kautta. Saat siis paluupostissa linkin Voimia vanhemmuuteen verkkokurssin ensimmäiseen osioon. Ja löydät myös tietoa siitä, että miten voit ilmoittautua kurssille kokonaisuudessaan, jos olet siitä kiinnostunut. Autan sinua myös mielelläni, jos haluat ratkaista vanhemmuuden haasteita ohjatusti, joko kurssin ohessa tai ilman kurssia. Ja tarjoan psyykkistä yksilövalmennusta, jossa voin auttaa sinua vaikkapa kartoittamaan sun tilannetta vanhempana tai miettimään ratkaisukeinoja erilaisten hyväksi havaittujen työkalujen avulla. Sä löydät lisätietoja mun nettisivuilta variscoaching.fi ja valmennukset vanhemmille. Kiitos kun katsoit tämän videon ja toivotan sulle oikein lempeää ja rentoa päivän jatkoa. Kiitos. Moi moi!